Hyvää iltaa, hyvät katselijat. Tällä kertaa keskitymme ainoastaan kotimaiseen elokuvaan. Pekka Parikan edellinen filmi Talvisota oli suunnaton menestys. Nyt perjantaina tulee ensi iltaan Pekka Parikan uusi suurtyö Tuntematon sotilas. Meillä on täällä studiossa vieraita. Meillä on ohjaaja Pekka Parikka. Tervetuloa. Kiitos. Hyvää iltaa. Tuottaja Marko Rehr. Tervetuloa. Kiitos. Pekka Parikka. Eikö tuntunut vaikealta tarttua Väinö Linnan suurteokseen ja siirtää se Valkokankaalle nyt jo kolmannen kerran peräkkäin? Niin kyllä se valtava urakka oli, mutta se palaute, minkä me olemme ennakkokatseluissa saaneet sotaveteraaneilta, se on meille paras kiitos. Suomessa ei ole aikaisemmin valmistettu näin kallista elokuvaa. Tuottaja Marko Rehr, elokuvasäätiö pystyy tukemaan teitä ainoastaan 8 miljoonalla markalla. Mistä nuo puuttuvat 31 miljoonaa markkaa saatiin? Niin, tämä projekti ei olisi ollut mahdollista ilman yksityisiä tukijoita, joille haluan tässä esittää suuren kiitokseni. Kiitos. Onko tuo firmojen ja yksityisten rahoittajien tuki millään tavalla rajoittanut ohjaajan taiteellista vapautta? Luonnollisesti eivät tällaiset yksityiset tukijat, yksityiset firmat voi, eivätkä saa millään lailla vaikuttaa taideteoksen lopputulokseen. Ei pienimmässäkään määrin. Ja nyt näemme pienen katkelman elokuvasta Tuntematon sotilas, ohjaus Pekka Parikka. Te olette juuri niin kuin Kolkata. No seiskä siinä vähän aikaa. Ai ai. Lopettakaa pojat seisominen ja menkää turvaan. Hei, mennään mettä, poja. Minä en lähde minnekään. Minä seison kovennettua. Ei nyt sentään ruveta hulluiksi. Se, joka pelkää, menkää. Minä jään. Jouvan tässä minä niin seisomaan. Mennään puun oksaa sitten. Sama sen minulle. Älkääkö hullui? Mitä järkeä tässä on? Kyllä idästä voi tulla omiakin. Finnair on juuri avannut uuden reitin. Moskova, Helsinki, Moskova. Seuraavaksi katsomme kohdan, joka on varmasti syöpynyt jokaisen suomalaisen mieliin lähtemättömästi Laineen ja Mollbergin versioista traagisena ja järkyttävänä. Pekka Parikka, mikä oli teidän lähtökohtanne, kun kuvasitte Lehdon kuolemaa? Meidän tarkoituksemme oli... Häiritsekö jos tupakoin? Ei, olkaa hyvä. Tarkoituksemme oli vain ja ainoastaan kuvata suomalaisen sotilaan rohkeus kuoleman edessä hänen viimeisessä joutsenlaulussaan. Kierrosilmä! Tähtää alemmas! Ettekö te saatanat saa henkeä pois? Tänään nostetaan
halvan maukasta makia tänne nostetaan. Halvan maukasta lakritsaa. Meillä on aikaa vielä yhteen katkelmaan. Niin, tämä kohta nähtävä kohtaus on sellainen, jonka me esitimme Kaunialan sotavammasairaalassa, ja siellä se sai juuri toivomamme vastaanoton. Ei hätää. Ole hiljaa nyt. On Koskella? On. Älä liiku. Sait vähän nenäsi päälle. Mä tiedän, mulla ei ole silmiä enää. Se me ollaan. Ollaanko vielä siinä vanhassa paikassa? Kyllä. Oppisto. Mun pää palaa. Saat uskoa, että minä en anna. Kyllä sinä selviät. Mä jos silmiä enää ei käy poranaa. En mä valit. Mä olen tavallisen surutoinen poika. Ota löysi ranteen. Näin puutteet voidaan nykyään korjata. Sovitappa näitä. Instrumentaarium ja näkösi pelaajalle. Mentiin, pojat! Instrussa on. Nämä olivat siis otteita perjantaina ensi iltaan tulevasta uudesta suomalaisesta sotaepoksesta Tuntematon sotilas. Mutta ennen kuin lopetamme, haluaisin kysyä sinulta, ohjaaja Pekka Parikka, mikä on seuraava projektisi? Aion aivan pian käydä käsiksi uuteen linnafilmatisointiin. Seuraava elokuvani on nimeltään Täällä vakuutusyhtiö Pohjolan tähden alla. Kiitoksia, ohjaaja Pekka Parikka. Kiitoksia, tuottaja Marko Röör. Tässä kaikki tällä kertaa. Missä mä voisin sovittaa näitä housuja? Aha, joo.